Tervetuloa Fitnesskuplassa podcastin pariin. Täällä tuttuun tapaan Marianne hostina ja tänään mulla on vierana Veera Könönen. Eli hän kisasi viime vuonna, joo 2022 on nyt, niin viime vuonna ekaa kertaa Wellness Fitnessessä ja siitä me ollaan sitten tänään puhumassakin tästä ekasta kisakaudesta ja vähän tulevista kisasuunnitelmista ja sitten myös semmoista vähän syvällisempää asiaa paniikkihäiriöstä. Ja mahdollisesti vähän höpötellään tuosta wellness-mallikilpailustakin, missä olet vahvasti mukana. Niin tämmöisiä teemoja tänään, ja päästään heti Veera vähän kertomaan, että kuka oot, mistä tuut, vähän niin kuin omin sanoin, että kuka sä oikein oot. Yes, hei kiitos paljon, että kutsuit mut vieraaksi tänne, mukava oli tulla, ja kivasti sattui aikataulutkin yhteen, että pääsin tänne Tampereelle asti äänittelemään. Tosiaan mä oon Veera Könönen, ja oon 23, aina tulee pieni tenkkapoo, kun pitää sanoa ikä. Joo, tänä vuonna täytän 24, kyllä se menee juuri näin. Ja tällä hetkellä asustelen Helsingissä, mutta olen kotoisin Pohjois-Karjalasta Tohmajärveltä. Olen asunut myös Savonlinnassa ja Kuopiossa, mutta nyt tosiaan reilu pari vuotta Helsingissä ja olen kyllä tykännyt siellä asustella. Työkseni mä teen personal trainerin hommia, mä valmennan sekä etänä että livenä. Ja teen sosiaalista mediaa, Instagramia, YouTubea, Villit Wellness Mimit podcastia. Ja siitäpä oikeastaan työnkuva koostuu tällä hetkellä, että sellainen juippi täällä. Sellainen juippi. Kyllä. Eli aika semmoinen näkyvä ammatti, niin kuin monessa sarassa oot näkyvillä. Joo. Ja sit oot asuskellutkin vähän eri paikoissa. Mikä on sulle eniten semmoinen kotipaikka? No kyllä mä sanoin, että tuosta Helsingistä on tullut ihan semmoinen, että en tällä hetkellä kyllä koe, että lähtisin sieltä suunnalta enää ikinä pois. Että se tuntuu, että kaikki työkuviot ja periaatteessa kaikki mahdollisuudet on siellä kuitenkin. Että ihana käydä aina maalla, mutta kyllä mä oon aina ollut semmoinen sisimmässäni kaupunkilainen. Niin, joo. No itsekin on vähän miettinyt, että mä oon aina asunut täällä Tampereella. Mm. Ja sitä, että lähtisikö täältä jonnekin, mutta sitten kun kaikki, ne jotka muuttaa muualta tänne, niin on silleen, että vitsi kun tää on kiva paikka ja keskeinen ja tää on niinku sopivan iso ja täältä on helppo kulkea ja täällä on kaikkea. Ja sit oot silleen, että no haluankohan mä niin lähteä täältä mihinkään. Ja kyllä. Sit on miettinyt kans sitä Helsinkiä, mut sit on vähän silleen, että no onko siellä liikaa välimatkoja, onko se sit enää helppo kulkea kävelleen ja, mut sitten taas paljon painaa se, että miesystävä ei halua sinne. Niin. Se on vähän silleen, että no, okay. Kyllä. No kyllä mullakin olisi se, että jos mä en asuisi Helsingissä eikä saisi valita mitään lähikuntaa siitä Espoota tai Vantaalta, niin silloin mä asuisin kyllä täällä Tampereella. Et tykkään ihan älyttömästi Tampereesta ja meillä on aina kaveriporukalla semmoinen perinne, että me joka kesä tullaan aina tänne semmoiselle pienelle minireissulle ja Tampere ei ole pettänyt koskaan tähän mennessä. Mahtavaa. Joo, okei. No miten sä sit vielä kuvailisit itseäsi niin kuin ihmisenä, persoonana? No mä koen, että mä oon aika semmoinen sosiaalinen ja avoin ihminen. Mä tosi helposti niin kuin pystyn lähestymään eri ihmisiä ja tuun tosi hyvin toimeen monien erilaisten ihmisten kanssa. Et koen olevani semmoinen niin kuin, ehkä tuntuu, että muut miettii musta, että mä oon ekstrovertti, mutta sit musta löytyy myös semmoinen introvertin puoli. Eli mä kaipaan sit myös tosi paljon semmoista omaa aikaa ja rauhoittumista ja mä koen, että mä palaudun sit kuitenkin siellä kotona. Mm. Et vaikka on tosi sosiaalinen tyyppi, niin silti se oma aika on itselle tosi tärkeää. Mutta aika semmoinen, sanotaan, energinen ja räiskyvä, voisiko näin kuvailla ehkä. Joo, varmaan harvempi onkaan silleen, että olisi täysin niinku ekstrovertti. Kyllä. Tai täysin introvertti. Mm. Joo, no mutta kuulostaa siltä, että sopii niinku taas sit sun työnkuvaa. Ja kyllä. Näin. Joo, okei. Mennään sitten vähän tarkemmin päivän teemoihin ja lähdetään niistä kisaamisista ensiksi liikkeelle. Ja kerron ihan alkuun, että miten sä nyt sijoituit sit viime syksyn kisoissa? Joo, eli 2021 syksyllä tosiaan kisasin ensimmäisen kerran. Ja kisat alkoi siis Kotka Fitness Cupista, eli tulokkaiden SM-kisat, ja siellä sijoituin toiseksi. Sitten oli NFE, ja siellä sijoituin Pohjoismaiden mestaruuskisoissa toiseksi junioreissa, ja sitten yleisessä sarjassa SM-kisoissa viidenneksi. Joo, eli aika kivasti meni. Joo, ekaksi kerran. Kyllä, olen tyytyväinen. No just näin. Joo,
Eli siellä oli Kotka ja sitten tuli noi NFV:n pari kisat. Joo. Se on ihan hyvä, että saikin kolme kisat jo heti samaan syssyyn, kun se on vähän ikävä, jos sulla on vaan yhdet ja se on siitä yhdestä päivästä kiinni. Niin. Kyllä, ja sitten just niin kun oli se Kotka Fitness Cup, pikkusen pienemmät kisat, niin tuntui, että siellä tavallaan semmoinen lavapelko ehkä lähti pois, että ties tavallaan, että mitä se on, kun sinne lavalle menee. Onhan miljoona kertaa harjoiteltu poseeraukset ja esiintymiset ja kaikki, mutta sitten se on kuitenkin niin eri mennä sinne yleisön eteen tekemään ne, niin koin kyllä, että sain parannettua vielä suoritusta sit sinne NFV:hen. Joo. Niin ja siihen olikin nyt silleen, että oliko se niin, että aamupäivästä oli ne harkkakisat ja iltapäivästä oli sitten... Ai niin nekin vielä. Oliko se niissä harkkakisoissa? Mä olin harkkakisoissa no, myös, eli neljät periaatteessa. No, niin, joo. Tuliko sulla sit siitä aamupäivästä, niin teikö sä vielä jotain muutosta tai tuntuiko se, että se jotenkin auttoi? Kyllä se varmaan auttoi jotenkin. Auttoi. Niin. Siis mun mielestä oli ihan ehdottoman hyvä, että oli ne harkkakisat ensin, koska sit tavallaan just tuli se, että mikä se fiilis on siellä yleisön edessä. Ja ehkä ainut muutos, mitä mä lähdin siinä tekemään, niin mä pikkusen rauhoitin vielä sitä esitystä siihen niin kuin itse kisoihin, koska tosi monesti, vaikka kaikki harjoitellaan rauhallisesti ja esteettisesti tekemään, niin sit kun se adrenaliini on siinä, niin ihan yhtäkkiä se vaan meneekin nopeammaksi esiintyminen. Varmasti kaikki kisaajat ehkä jollain tasolla samaistuu tähän. Niin sit ehkä pystyy vielä tekemään sen parannuksen, että pikkusen rauhallisemmin veti kisoissa. Joo, ei tullut mitään mokia sit varsinaisesti siellä harkkakisoissa. Ei. Joo, hienoa. Joo, se on aina kyllä se eka, niin se on vaan, että sitä vaan rupeaa kiihdyttämään. Vaikka sitä kuinka sanoo valmennettavillekin, että nyt tee rauhassa, että sä kuitenkin kiihdytät siellä niinku ekalla kerralla. Niin sit sitä vaan lähtee ja tärisee. Kyllä. Jep. Joo. All right, no hyvä. Eli sekin oli sit siinä alla. Joo. Alla sitten. Joo. No, miten sitten, miltä NFV:ssä tuntui? Oliko se niin päin, että oliko PM? PM oli eka sitten. Joo. Miltä siellä tuntui? No siis, pakko sanoa, että se oli kyllä ihan sairaan kiva viikonloppu. Mä nautin ihan joka hetkestä, siis se oli aivan ihanaa. PM-kisat oli tosiaan lauantaina. Koin jo, että ne meni tosi hyvin, mutta sitten tuntui vielä, että siihen esiintymiseen sai niin kun parannusta sille sunnuntaille niihin SM-kisoihin. Et olin kyllä tosi tyytyväinen ihan kaikkiin suorituksiin, mitä tein. Mutta siis fiilis oli kyllä älyttömän hyvä. Mä muistan, mä jännitin sitä päivää etukäteen. Mä olin just semmoinen etukäteistressaaja, todella kova etukäteistressaaja. Loppujenpä lopuksi kaikki menee aina hyvin, mutta mä en saa sitä päähäni ennen kuin se päivä on ohi. Sitten kaikki menikin just niin kuin periaatteessa piti. Et ei tullut mitään sellaista niin kuin mokaa tai jotain, mitä olisi olettanut menevän vaikka eri tavalla. Et kaikki oikeastaan meni niin kuin pitikin, niin sitä jäi tosi hyvä fiilis. Joo, tosi hienoa. Joo, ja toi on kyllä toi paha toi etukäteisennakkostressaaminen. Pahin mahdollinen. Mäkin olen sellainen, että mä stressaan kyllä. Niin kuin, no esimerkiksi just niin kuin, no me puhuttiin just miehen kanssa tuossa pari päivää sitten just kisaamisesta. Ja, no nyt mä meinaan lähteä prepille tässä nyt. Ensi viikolla itse asiassa. Okei, ootko menossa syksyllä vai? No syksyyn, joo. Hyvä tässä nyt silleen, kun mä oon koko ajan silleen, no katsotaan nyt. Mutta että joo, pitkästä aikaa olisi nyt tarkoitus. Ja just sitä, että mä stressaan eniten niin kuin tässä vaiheessa, mutta sitten kun kisat lähenee, niin sitten mä alan olemaan lunkimi. Ja sitten mä oon niin kuin se, että sitten kun kisat tulee, niin mä vaan odotan, että jes pääsee sinne lavalle. Että sitten mä niin kuin onkin sellaisessa hyvässä jännityksessä. Mä en niinku ikinä nuku, jos mulla on joku erikoinen päivä tulossa, vaikka mua niinku pelottaa sitä, mitä mä en vaan nuku, koska mut se on vaan erikoista. Jotenkin. Niin. Se on just näin. Mutta sitten mä en niinku enää siinä kohtaa, mä en tavallaan stressaa siitä suorituksesta, mä oon stressannut se jo niinku kauan aikaa sitten. Kyllä. Tosi kauan aikaa sitten. Samaistun tähän. Joo, ja se on ärsyttävää. Miksi ei voi vaan sitä, että no, ne onnistuu ja kaikki niin kuin menee ja Niinpä. Kaikki painollaansa. Ja, kyllä. On pieniäkin asioita, jos ottaa hirveä stressi, niin että lopeta. Kyllä, joo, mä oon ihan samanlainen. Joo, ja se on just, miksei miehet ole semmoisia, yleensä aina naiset vaan. Niin on. Joo, ja siis munkin poikaista vaan aina vaan silleen, että no se tulee sitten. No niin. Se on sitten, no niin. Mietitään sitten. Kumpa voiskin vaan ajatella noin. No just niin, ja sitten ne on vähän silleen, että aina en mä muistanut sitä. Jep. Nyt se tulee, okei. Okay. Kyllä. Silleen, että mitä? Joo. Näin on. No, ehkä sitä sitten pikkuhiljaa kysynyt. No, toisaalta tekisi mieli sanoa, että vuosien aikana on helpottanut, en mä tiedä, onko se edes helpottanut. En voi itse ainakaan sanoa niin, näin. Jep. Joo, okei, okay, no mutta mistä sä sitten innostuit lähteä fitnessin pariin ylipäätänsä? Salillahan mä oon käynyt jo niin kuin 9-luokasta asti, eli mitä siitä nyt tulee, jotain 9 vuotta. Joo. No sinne suuntaan kuitenkin tosi pitkään. Aluksihan se oli ihan vaan semmoista niin kuin pari kertaa viikossa ja vähän silloin kun huvitti ja näin.
Sitten opiskeluaikoina, just 2015, kun aloitin opinnot Tanhuvaarassa, niin tuntui, että silloin se mielenkiinto vielä kasvoi sitä salitreenaamista kohtaan. Ja opiskelin siinä oli just personal traineriksi ja liikuntaneuvojaksi. Ja siihen mielenkiinto kasvoi, mutta sitten mua ei ole koskaan kuitenkaan kiinnostanut mikään painonnosto tai voimannosto tai crossfit tai mikään tällainen, ei yhtään. Ja sitten mä mietin, että kuitenkin mä oon aina tykännyt kilpailla, mä oon harrastanut kilpahiihtoa itse asiassa niin kuin nuorempana, ja kilpaileminen on ollut silleen veressä. Ja jotenkin tuntui, että halusi kilpailla, mutta ei oikein tiennyt, että missä. Ja sitten mä tutustuin näihin fitnesslahjeihin ylipäätään, ja musta tuntui, että just niihin aikoihin ehkä alkoi vähän semmoinen fitnessbuumi. Ja siitä se sitten oikeastaan lähti. No, mun oli tarkoitus 2019 ensimmäisen kerran hakea kisatiimiin, mutta silloin tuli tämä wellness-mallikilpailu, johon mä sitten päädyin. Luultavasti puhutaan siitä hieman lisää myöhemmin, mutta se sitten vei sen vuoden, ja mä halusin panostaa siihen täysillä. Niin sitten 2020 oli se vuosi, kun mä liityin kisatiimiin, ja sitten se oikeastaan vaan tuli sitä kautta, että mua kiinnosti fysiikkalajit, mua kiinnosti nimenomaan muokata sitä omaa kroppaa, katsoa mihin niin kuin oma keho pystyy ja tutustua siihen paremmin, niin ehkä se lajikin tuli sitten sitä kautta. Joo, okei. Okay. No miten sitten kilpahiihtäjä aluukin muuttaa lajin sellaiseksi, että se fysiikka kiinnostaa ja se näyttää? Ja... No kun se kilpahiihto ei ehkä koskaan ollut sitten mun juttu. Et se oli ehkä enemmän sitä kautta, kun mun isä pitää hiihtotiimiä meidän paikkakunnalla. Ja hän oli mun valmentaja, niin se isäsuhde tässä valmennussuhde isän kanssa ei välttämättä ollut ihan sitä, mitä mä odotin. Ehkä jotkut voi samaistua, anteeksi iskä. Mutta se hyvin harvoin se toimii, että on noin läheinen valmentajana, se nyt on vaan fakta. Ja sit se oli ehkä vaan sen takia, kun kyllä mä oon ainutkaan urheilla, mutta mä en oikein koskaan löytänyt sitä omaa juttua. Et kyllähän mä harrastin tanssia ja kävin kuntonyrkkeilyssä ja vähän erilaisissa jumpissa. Et vähän niin kuin aina harrastanut kaikkea, mutta sitten jotenkin mikään ei ole iskenyt silleen kunnolla. Hiihdossa mä tykkäsin kilpailua, mutta mä vihasin kaikkea oheisharjoittelua yli kaiken. Niin sit kun mä löysin sen kuntosalin, niin 9-luokasta asti ei ole ollut kertaakaan semmoista ajanjaksoa, että mä olisin oikeasti niin kuin vaikka kuukaudeksi lopettanut sen. Et se on vaan, niin kuin mä rakastan sitä niin paljon. No niin, joo. Et se vaan oli ehkä väärä laji. Se oli sitten väärä laji. Kyllä. Mutta kyllähän sekin antaa semmoista pohjaa ja sitten toi kilpaileminen kaikki, niin semmoista urheilijamaista asennetta ja elämäntapaa. Niin. Joo, just näin. Mutta varmasti jo isä varmasti vähän turhan läheinen siihen. Kyllä. Vaikka kyllähän niitäkin monia on, jotka onnistuu siinä ja menee ja näin. Ja mutta että harvemmin ehkä kuitenkin. Niinpä. Jep, se on just näin. Okei, ja sieltä kautta sitten, ja lopulta sitten 2020 lähit kisatiimiin. Joo, just tammikuussa. Kyllä. Se taisi ollakin. Joo. No niin. Ja oliko heti jo sitten selvää, että se olisi wellness fitness? No ei, oikeastaan mulla oli silloin kun mä menin ensimmäisen kerran mun valmentajan kanssa juttelemaan, niin mä olin suoraan silleen, että body fitness tai wellness fitness piste, ja jompikumpi, että ei muuta. Ja, tai mä olin oikeastaan sanoin, että kaikki muu käy paitsi bikini, ja se ei vaan niinku tunnu omalta lajilta. Mun mielestä aivan ihana laji, ja niinku todella arvostan sitä lajia, mutta se ei tuntunut omalta. Niin sit lähdettiin ehkä sitä kautta pohtimaan, että mihin mun kroppa sopisi parhaiten, ja sit oikeastaan valmentajalta tuli se, että no aluksi ainakin niinku wellness fitness, että näyttää siltä, että sinne niinku sopii parhaiten, niin siitä se oikeastaan lähti. Joo. Ja sit se muovautuikin oikeastaan silleen tosi omaksi se laji, että no ehkä jossain vaiheessa kisadietillä, kun tuli vähän semmoinen niinku tietynlainen kriisi, että aika paljon sitä tavaraa kropasta lähtee, niin mä olin se, että voinko mä enää mennä edes wellness fitnekseen, mutta se nyt oli vaan semmoisia hetkittäisiä ajatuksia, että kyllä mä tykkään tosi paljon tosta lajista, ja sitten kaikki bikinit, esiintyminen, kropan malli, kaikki on semmoinen, mikä niinku itseä miellyttää, niin joo. Siitä se on tullut. Joo, toinen on paha, että sit, kun sieltä lähtee jokin kuoriutua, niin hitsi, mitä tästä edes jää jäljelle? Se on aika shokki oikeesti. Ja kun mäkin olen aina ollut semmoinen, mä oon saanut semmoisen lempinimenkin kuin Etureisi Veera. Ja sitten se oli niinku jotenkin hauska, että jaloistakin lähti aivan saakelisti sitä tavaraa. Ja kun mulla on ehkä vielä semmoinen kroppa, että mulla niinku tuosta navasta alaspäin kertyy kaikki rasva, niin se oli hurja huomata, miten paljon ne jalatkin oikeasti pieneni.
ihan hurjasti. Jep. Ja sehän onkin myös sitten se, että kun monet voi ajatella, jotka ei niin lajissa välttämättä ole sisällä, että vitsi, että ne on isoja ne kilpailijat. Mutta sitten kun sä näet ne kisakuntaiset ihmiset sun vierellä, että onko toi noin pieni, pikkuriikkinen ihminen, että se illuusio on vaan niin suuri. Mm. Ja kun sekin, kun mä olin katsomassa silloin 2020 kisoja, niin ne siellä lavallakin näytti isolta, tavallaan kun sä katsot yleisöstä, mutta sitten kun se tulee sun viereen, niin sä oot silleen, onks tää wellness fitnesskisa? Niin, jep, pikku tyttö. Jep. Se on just näin. Kyllä. Illuusiolaji. Illuusiolaji täysin, se on juurikin niin. Ja just se kaikki, niin kuin aina ei voi liikaa niin kuin sitä painottaa, että just se lavakunto ja kaikki, että se on vaan sitä hetkeä varten. Ja että se ne näyttää hirveän hyvinvoivalta ja näin, mutta se ei ole ehkä sit välttämättä ihan sitä. Joo, hyvinvointi on kaukana kisapäivänä. No ei. Mutta joo. Okei, eli silleen lähti. No mennään vähän tarkemmin sitten vielä, että miten se valmistautuminen sitten sujuu näihin ekoihin kisoihin. Kuinka pitkä dieetti sulla oli? Hyvin pitkä, melkein vuoden. Joo. Mulla oli Niin sun piti mennä keväällä eka? Tai no meillä oli vähän silleen, että se 2021 vuosi, että menkö mä nyt keväällä vai syksyllä, mutta se kevät tuli oikeasti tosi nopeasti, enkä mä olisi missään nimessä ollut valmis keväällä. Et mä olin tosi tyytyväinen, että me päädyttiin siihen syksyyn. Mutta tosiaan otettiin välidietti siinä aika, ja ehkä siinäkin vähän katsottiin, että miten nopeasti se kunto lähtee kiristymään ja näin. Välidietti kesti just sen 5 kuukautta, ja se oli tosi hyvä. Eihän siinä niinku, eihän se nyt ollut paha se välidietti, enkä mä voisi sitä sanoa, että mä nyt silloin kärsin millään tavalla. Se meni tosi mukavasti, siinä tosi hyvin niinku nähtiin sitä, että miten kroppa toimii ja mitkä jutut ehkä toimii mulle ja mitkä ruoka-aineet vaikuttaa mitenkin. Ja, et se oli, sai semmoista hyvää dataa. Sitten mulla oli 2 kuukautta siinä ylläpitovaihetta ja sitten alkoi kisadietti, ja kisadietti oli sen 5 kuukautta. Eli 10 kuukautta niinku yhteensä oli siltä vuodelta diettiä, tai piti vähän katsoa, mitä suuhunsa laittaa. Mutta valmistautuminen muuten, niin mulla jäi todella hyvä maku tuosta kisadietistä ja ensimmäisistä kisoista, että jäi oikeasti semmoinen hyvä maku suuhun. Tosi pitkälle mun kisadiettikin oli niinku tosi easyä, ei oikeastaan niinku, mä pelkäsin sitäkin, että kesä menee ihan pilalle, kun mä oon kisadietillä. Mä olin senkin takia silleen, että kevät, mutta kesä meni tosi mukavasti, pystyin nauttimaan, pystyin juhlimaan silloin tällöin, että ei se niinku, ei se ollut niin paha todellakaan, mitä mä ajattelin. Et sanotaan, no viimeiset kuukaudet olihan ne sit niinku tiukkaa. Mutta hyvä fiilis mulla jäi kaikin puolin ja kaikki meni oikeastaan niinku aika hyvin. Niin ja tossakin varmaan oli vähän just semmoista löysää siellä välillä. Kyllä. Sitten dietissäkin. Että just näin. Et ei ollut semmoista niinku kitudiettiä 10 kuukautta niin, todellakaan. Jep, ei sitä kestäisi kyllä kukaan. Niin, jep, se justiinsa. Joo. Tosi pikkuhiljaa pudoteltiin just sitten kaloreita. Ja toikin on jännä, että just miten ihmiset ajattelee, että onko se kesä aika paha aika dietata, vai onko se talvi, kun siellä on joulu ja kaikki tämmöinen, että miten se sitten, että onko se pimeys aika huono vai onko se sitten kesärellästely aika huono vai? Jep. Siinä on vaan puolensa ja puolensa. Kyllä, kyllä. Mutta kesälläkin oli kiva, oli lämmin ja oli paljon tekemistä, niin ei sitä diettiä miettinyt niin paljon, kun koko ajan teki kaikkea. Ja että se meni aika nopeasti se aika loppupeleissä. Joo, no silleen mäkin olen ajatellut, että se kesädiettailu on silleen ihan kiva, että sit kun on se aurinko, niin sä saat vähän energiaa auringosta. Pohjavärit ja... Pohjavärit on ja on sit kiva heittää tää lenkkiikin vähän jos ulkona. Kyllä. No oliko oliko toi valmistautuminen sit sellaista, mitä sä olisit kuvitellut niin kuin etukäteen? No itse asiassa mä kuvittelin etukäteen, että se olisi paljon rankempaa. Että se niin kuin yllätti ehkä jopa positiivisesti. Että jotenkin mä oon aina ajatellut, että sit kun on kisadietti, niin sit oikeesti se on niin kuin sitä, että joka päivä ne samat ruuat ja alhaiset kalorit ja joka päivä väsyttää. Ja et ei se todellakaan niin kuin ollut sitä. Ja mäkin koostin niin kuin oikeastaan koko mun dietin kaikki ateriat itse, että ne vaan meni, niin kuin kalorit ja makrot oli tietysti, mutta että mäkin pystyin syömään tosi pitkään, tosi monipuolisesti. Että totta kai sitten vikoilla viikolla piti vähän karsia asioita, mutta et tavallaan mä olin kuvitellut sen paljon rankemmaksi ja raskaammaksi kuin mitä se sitten loppupeleissä oli. Enkä mä väitä tässä sitä, etteikö se olisi ollut rankkaa. Varsinkin viimeiset viikot ja kuukaudet, niin ne oli oikeasti rankkaa. Kyllä, niin kun, kyllä sitä itkettiin välillä, kun piti salille lähteä, mutta mä ajattelin, että se olisi ollut vielä pahempaa. No oliko mitään semmosia, tuliko sulle mitään semmosia romahdushetkiä tai mitä? Joo, siis kyllä oli päiviä, kun väsytti vaan niin kauheasti, että ei saanut jotenkin nukuttua, sit oli ihan karsee nälkä, hirveä stressi töistä, ja sitten kun ne kisatkin siirtyi,
niin toki siinä vaiheessa tuli vähän semmoinen, että ei hitto, että nyt että oli enää 5 viikkoa jäljellä ja nyt on 11 viikkoa jäljellä. Se teki vähän tietysti ikävän tunteen. Ja sitten ehkä se, kun mä olin niin kun, tunkenut täyteen, tai vähän niin kuin olin ottanut höllää siinä ennen kisoja, milloin niitä olisi alkuperäisesti pitänyt olla, ja sitten tiukentanut aikataulua just ennen sitä, niin nyt mulla sitten kävi silleen, kun ne kisat siirtyi, niin mulla olikin hirveästi ennen sitten niitä kisoja kaikkea. Että mä ihan niin kuin viimeistelyviikollakin tein tosi paljon vielä töitä, niin se oli ehkä vähän semmoinen, mikä romutti, mutta siitäkin selvittiin. Niinpä. No mikä sua jännitti eniten siinä prepissä, niin kuin etukäteen ennen kuin preppi alkoi, niin oliko se just se, että se tulee olemaan raskasta ja väsymystä? Joo. Varmaan just se, ja sitten ehkä se, kun mä en ikinä itse niin kuin normi arjessa punnitse ruokia. Et mä olin dietannut tyylin pari kertaa koko elämäni aikana ennen sitä kisadiettiä. Et se oli mulle kuitenkin suhteellisen uutta. Ja kun on tottunut siihen, että sä voit syödä mitä vaan, niin mä pelotti tavallaan se, että apua, että nyt tulee kalorit ja makrot. Että mitä mä nyt teen, että jaksaks mä pysyä näissä niin kuin koko tän, kun ties vielä silleen, että on aika pitkä aika kisoihin. Niin sitten ehkä se oli semmoinen asia, mikä mua pelotti eniten, että pitää syödä jonkun tietyn kaavan mukaan, mutta sitten taas se, kun pystyt koostamaan ne ateriat itse sinne, että ne menee vaan sinne kaloreihin ja makroihin, niin eihän se nyt ollutkaan sit niin paha. Kyllä sinne mahtuu välillä just jäätelöä ja välillä mahtuu vähän irtokarkkeja ja tiedätkö, että pysty pelaamaan sitä aika pitkään, niin joo. Ei se ollut niin paha sitten, kun mä kuvittelin, mutta se oli varmaan semmoinen niin kuin jännittävä juttu. No mites sit, mikä oli jännittävintä sitten ennen kisoja, että oliko se sitten just se, että meneekö nyt vaan niin kaikki nappiin? Joo, se varmasti, ja sitten varmasti tämä todella yleinen, mitä kaikki ajattelee, että mitä jos kaatuu lavalla. Niin, joo, se niin, on. Se oli varmaan semmoinen, mitä kans mietti, että ei hitto, että mä en halua kaatua sinne lavalle. Se, ja sitten yksi, mikä mua jännitti just niissä päivissä, niin ne odotushetket, että kun pitää odottaa tilassa, missä on paljon ihmisiä, sitä omaa suoritusta, pääseekö sieltä ulos, pääseekö sieltä vessaan, ei päässyt hirveän helposti nimittäin vessaan esimerkiksi, niin ne oli varmaan semmoiset, mitkä jännitti etukäteen eniten kisapäivänä, ei välttämättä edes itse se kisasuoritus. No tästä päästäänkin hyvin sitten siihen paniikkihäiriöön. Elikkä mennään ihan siinä alkuun, että mistä sulle selvisi, että sulla on tämmönen sairaus? No siis mulla on aina yläasteesta asti oikeastaan ollut vähän niin kuin mielen kanssa erilaisia haasteita, mutta ne on ehkä vähän muuttanut muotoaan, että tämän paniikkihäiriödiagnoosin mä sain nyt vasta tänne Helsinkiin muutettua. Et oikeastaan ennen tätä mä en ole oikein tiennyt silleen, että mikä mua heittomerkeissä vaivaa. Et kun on ollut haasteita ja välillä ahdistaa tietyt tilanteet ja näin, niin sit mä oon aina vähän ollut silleen, että mistä tää johtuu, että onko mä nyt kipeä vai että niinku, et sille ei ollut mitään selitystä. Että tämän paniikkihäiriödiagnoosin mä sain nyt, oliko se vuosi 2020, eli suhteellisen tuore. Joo, mutta onhan mä siis yläasteellakin kävin psykologilla ja opiskeluaikoina kävin psykoterapeutilla, että aina mä oon käynyt juttelemassa ja on ollut erilaisia haasteita, mutta sitten ehkä se konkretisoitu vasta tänne Helsinkiin muuttaessa, että mikä se on. Okei. No miten sä sitten selvisit sinun nuorempana sen kanssa, että Ehkä niinku jopa selvisin sillä tavalla, että mä en tiennyt mikä mulla on. Tietyllä niin, tavalla. Joo. Et se oli aina pysty laittamaan jonkun piikkiin. Tiedätkö, että no mua varmaan stressaa, tai mua varmaan vaan jännittää, tai mä oon varmaan vähän kipeä. Et ei oikein tiennyt, mistä ne niinku, asiat johtuu. Ja sitten kun se on nimenomaan, niin kuin sanoinkin, niin muuttanut muotoa, että mulle ei esimerkiksi yläasteella ollut paniikkikohtauksia ollenkaan. Et se oli enemmän semmoista yleistyneistä, niin kuin, tai yleistä ahdistusta. Ja ehkä semmoista, että mulla oli enemmän vaikka nukahtamisongelmia silloin ja sellaista. Ja sitten taas opiskeluaikoina mulla oli aika paha emetofobia, eli oksentamisen pelko. Et se oli niin kuin näkyi sillä tavalla opiskeluarjessa, mutta sitten taas ei mulla opiskeluaikoina ollut ollenkaan paniikkikohtauksia. Opiskeluaikoina en voi sanoa, että olisi ahdistanut esimerkiksi hirveästi, se meni tosi hyvin se aika. Ainoastaan jos oli vaikka opistolla jotain vatsatautia tai mä kuulin, että joku oksenti, niin silloin paniikki päälle ja kaikki pöydät ja kaikki desinfiointiliinoilla ja sit mä menin niinku aivan lukkoon. Et se oli tosi paha silloin, mutta mitään muuta ei oikeastaan ollut. No sit mä pääsin siitä vähän yli, että se ei enää niinku vaikuta mun elämään. Ja sitten se muutti muotoaan just ehkä siihen paniikkihäiriöihin ja niin kuin paniikkikohtauksiin.
Että aina se on vähän niin kuin jollain, mä oon tiennyt, että joku mulla on, mutta että mikä se on, niin se on vähän just muuttunut elämän varrella. Joo. No mitenkä se sitten selvisi nyt, sit, kun sä 2020 sait sen diagnoosin, että et se on nyt tämä paniikkihäiriö? No mä oikeastaan löysin terapeutin ja sitten periaatteessa hänen kanssa, kun kävi, tai kun mun piti hakea Kelan tukemaa terapiaa, ja mä oon maailman onnellisin, että mä sain sen, koska sitä on oikeasti aika hankala saada, ja mä oon pahoillani niille, ketkä ei ole sitä saanut ja on sitä hakenut, koska mun mielestä se kuuluisi niin paljon enemmälle ihmisille, ketä, tai mitä tällä hetkellä sen on saanut, niin se selvisi oikeastaan vaan sitten sillä, että mä kävin sen prosessin läpi. Ensin piti käydä juttelemaan psykologin kanssa, tai niin kuin lääkärissä, mikä on, ja sit hakee sitä ja etsii itselle terapeuttia. Että tavallaan sen prosessin aikana se selvisi, kun jutteli omista oireista ja oli oikeat ihmiset arvioimassa sitä. Ja ehkä just sekin, kun se oli muuttanut sitä muotoaan taas tänne Helsinkiin muuttaessa, niin nyt se sitten selvisi, että mitä siellä on. Ja se oli just se paniikkihäiriö ja yleinen ahdistuneisuushäiriö. Okei. No minkälaiset tilanteet sulla nyt sitten tällä hetkellä laukaisee oireita? Siis tää on tosi jännä, koska niinku aluksi sanoin, että mä oon sosiaalinen ja energinen tyyppi ja tykkään hirveästi ihmisistä ja olla ihmisten kanssa tekemisissä. Ja voisi kuvitella, että esimerkiksi joku tämmöinen kisatilanne voisi laukaista paniikkihäiriön, mutta ei. Mä rakastan esiintymistä yli kaiken. Aina jos on jotkut juhlat tai jotkut, mä tykkään tosi paljon olla huomion keskipisteenä. Mä tykkään jutella ihmisten kanssa, olla se viihdyttäjä, hauskuttaja. Että semmoiset tilanteet, missä mä tavallaan joudun yksin niiden omien ajatusten kanssa, ja mä en pysty puhumaan siitä kellekään. Esimerkiksi julkinen liikenne on mulle suhteellisen paha, elokuvateatterit, jotkut kirjajulkkarit, odottaminen jossain yleisessä aulassa, tai just esimerkiksi mä pelkäsin sitä, että miten se odottaminen siellä kisapaikalla. Että enemmän just tommoset, että jos mulla on ihmisiä ympärillä, mutta mä oon siinä yksin hiljaa omien ajatusten kanssa, niin se on semmoinen yleisin paikka. No mitä sä sitten teet, jos sä oot siinä ja jos sä alat tuntee sen, että nyt tulee kohtaus? No välillä ei voi tehdä mitään, välillä ei auta vaan mikään, mutta sitten ehkä mua on niin kun, mikä mua itteeni on tuossa tilanteessa helpottanut, niin ehkä just se, että mä tiedän, mikä se on. Että mä en kuole siihen, mulla on ollut tätä ennenkin. Mulla nyt vaan sattuu olemaan tämä paniikkihäiriö. Mä tiedän, mikä on tulossa. Mun ei tarvii niinku huolehtia siitä, että mä kuolen esimerkiksi siihen. Niin se on auttanut, että mä tiedän, mikä mua vaivaa. Ja sit ehkä se, että kun ennen mä oon tosi paljon peitellyt sitä, mä en missään nimessä halunnut kertoa, että mulla on jotain mielenterveyden ongelmia. Mä en missään nimessä halunnut kertoa, että mulla on paniikkihäiriö. Mä aina peittelin sitä niin hyvin kuin mä pystyin. Niin se on auttanut, että mä pystyn puhumaan siitä ääneen ja mä pystyn olemaan just semmoinen kuin mä oon. Ja tavallaan se, kun mä sanon itselleni se, että sä nyt oot tämmönen ja oon vaan sellainen kuin sä olet, että sitä ei tarvii hävetä, niin se on auttanut tosi paljon, että mä tavallaan annan itselleni luvan, että mä voin kertoa siitä vaikka jollekin ventovieraalle, jos mulle tulee ahdistava olo. Joo, toi varmasti helpottaa tosi paljon. Koska joku kampaajalkäynti esimerkiksi oli ihan hirveetä, tai joku kynsien laitto. Se on jännä, kun jotkut just nauttii siitä, että pääsee laittaa kynnet tai ripset tai kampaajalla. Mä oon silleen, ei vittu, on pakko mennä kampaajalle ennen kisoja. Mutta sitten siinäkin just auttaa se, että mä vaikka sanon, kun on semmoinen kampaaja, kello vaikka muutaman kerran käynyt, se tietää mut. Se vaikka seuraa mua IG:ssä, se tietää, että mulla on näitä ongelmia. Että mä sanon sen niin kuin parturin ajan alussa, että jos mä alkaa ahdistaa, niin mä sit menen vaikka vähäksi aikaa ulos tai vessaan, tai että mä sanon siitä jo heti alussa ääneen, että se toinen tietää, niin se helpottaa kyllä sitten. Joo, aivan varmasti, just näin. Joo, toi voi olla kyllä just tommoset paikat, kun joutuu niinku olemaan siinä pakotetusti paikallaan, ja sit joku ripsii huoltoonkin, kun sä oot vielä niinku silmä kiinni, jep. Ihan niinku pakotettu siihen. Siksi ei oo ripsiä noin. Joo. Mut tollaset ehkä just. Joo, mutta on varmaan tosi iso niin kuin voimavara sitten, kun sitä uskaltanut alkaa puhua ääneen. Ja sitten just toi, että sä voit sanoa sille ventovieraallekin, vaikka uudelle kampaajalle, että hei, mulla on tämmönen, että tämmöstä voi tässä tapahtua. Niin sitten sä jo niin kuin annat itselle sen niin kuin armon ja näin. Että. Kyllä. Ja sitten niin kuin sekin pelotti, että miten ihmiset sit suhtautuu siihen. Koska toi on kuitenkin valitettavasti vieläkin sellainen asia, mistä ei niin paljon puhuta. Tai ihan hyvin sä voit kampaajalla sanoa, että mulla on tänään koskenut vähän päähän. Mutta sitten kun sä tuut silleen, että hei, mua saattaa alkaa ahdistamaan, niin se on tavallaan niinku ihan eri asia, vaikka ei sen pitäisi olla.
niin just se on pelottanut, että miten sitten kaikki suhtautuu siihen, mutta vielä ei ole toistaiseksi tullut ainakaan mitään, että joku olisi silleen, mitä hittoa, tai tiedätkö, että kyllä pohjimmiltaan niin kun musta tuntuu siltä, että ihmiset on kuitenkin hyviä ja haluaa toistensa parasta, niin toi on ainakin itsellä ollut semmoinen toimiva. Joo, ja sitten kun se voi olla just vähän semmoinen outo, että voi tulla se, että no miten sitten hänen pitää käyttäytyä, että voi tulla sille sitten pelko, että apua, en mä saa käsitellä tätä asiaa. Et ehkä tossakin se, että kun nykyään puhutaan enemmän ja on tietoa saatavilla enemmän ja yhä useampi ymmärtää vähän näitä juttuja, että mitä se voi olla, niin ehkä se on sitten helpompi suhtautuakin siihen, kun sitten taas mennään vaikka, en mä tiedä, paljon parikymmentä vuotta taaksepäin, yep. Niin kaikki olisi varmaan apua, mikä toi, tuolla on joku juttu, niin, että en mä halua olla sen kaikki tekemisissä, että, kyllä. Niin, että voi tulla se pelko, että en mä tiedä, miten mä reagoin sitten niihin asioihin, että jos sieltä tulee jotain siltä. Ja sitten tossakin niinku just se, että jos sinulle sanotaan siitä, että jotain henkilöä ahdistaa tai niin kun otat sen tiedon vastaan, niin ei siinä tarvii periaatteessa tehdä mitään. Mm-hmm. Että se vaan helpottaa sitä ihmistä, joka siitä sanoo häntä itseensä. Ja jos sille vaikka tulee paniikkikohtaus, niin se mitä luultavammin osaa itse toimia siinä tilanteessa. Että siinä ei välttämättä edes tarvii tehdä mitään. Voi vaikka poistua paikaltakin, niin kuin ainakin itsellä auttaa niin kuin se, että on vähän hetken yksin esimerkiksi. Toisia auttaa taas se, että toinen tulee siihen lähelle. Että siinä voi ihan vaan kysyä vaikka, että hei, et voinko mä auttaa jotenkin, sit jos ei, niin se on siinä, se on niinku, ei tarvi sen enempää miettiä sitä, että miten siinä vaikka toimia. Kyllä, toi on ihan ehdottoman just toi hyvä, että kysy, että miten voin auttaa sua tässä tilanteessa. Se riittää. Kyllä. No, mitenkäs sä sit ennakoit näitä tilanteita just, että nyt vaikka sulla on se kampaaja reissu, niin nyt sä sanoit siitä, että sä kerrot nykyään, että sulla on tämmönen ja näin, mutta onko vielä jotain muuta, mitä sä teet etukäteen? Ehkä semmonen, minkä mä oon tässä niinku pyrkinyt muuttamaan, koska kerron just siitä, että mä oon etukäteen stressaaja. Mä ajattelen aina, että mitkä asiat voi mennä pieleen, mitä voi tapahtua, aina ne pahimmat skenaariot. Niin sellainen tarinan muuttaminen päässä, että mä ihan siis saatan käydä läpi, että okei, mä menen kohta kampaajalle, kaikki tulee menee ihan hyvin, kaikki on tähänkin asti mennyt aina ihan hyvin. Sä voit sanoa, jos sulle tulee ahdistunut olo, sä pääset sieltä pois, sut ei ole lukittu sinne, siellä on vessa, siellä on ovi, mistä pääsee ulos. Ja et oot vaan ihan rauhassa ja et nyt mieti mitään etukäteen. Tai tavallaan niinku muuttaa sen tarinan päässä, ettei ajattelekaan niinku kaikkea niitä negatiivisia asioita ensimmäisenä, mihin mä oon tottunut. Niin toi ehkä auttaa kans siinä. Ja just se, että aina kaikesta on selvitty, niin et miksei nyt selviisi. Tarinan muuttaminen päässä. Joo, on ehkä semmoinen ennakointitapa, mitä mä oon käyttänyt. Joo, kuulostaa tosi järkevältä keinolta. Mites käytitkö sä tuota samaa sitten, kun sanoit, että just niin kuin ei se kisaaminen, se kisatilanne sinänsä ollut se ahdistava, mutta sitten se odottelu siellä aika takahuoneessa, niin teikö se tuota samaa niin kuin läpikäyntiä sitten siellä? Joo, ja sitten ihan se, että mä sanoin valmentajalle, että mulla on tämmönen, tää jännittää mua eniten, että mä joudun oottamaan siellä. Niin sit musta oli tosi kiva, että se oli silleen, että mä tuun sunkaan yhdessä sinne odottamaan ja sinne tulee huoltajat ja mä käyn aina tsekkaamassa tilanteen ja sit voidaan käydä ulkona välillä ja tiedätkö silleen, että tulee semmoinen olo, että mä oon nyt kertonut ainakin jollekin ihmiselle siitä, että joku ihminen tietää ja mä voin sanoa jollekin, jos mulle tulee hätää, niin toi oli ehkä se, mikä auttoi sitten sinä päivänä. Et sanoo niin kuin suoraan vaan, miten asiat on. Noniin. Eli edelleen se, että avaa suunsa. Kyllä. Ja kertoo tilanteesta muillekin. Puhuminen on yleensä avain aika moneen asiaan. Niinpä, jep, se on totta. Mites käykö sitten, onko sulla tällä hetkellä terapiaa käynnissä? On, joo. Mä käyn terapiassa tällä hetkellä. Nyt mä oon vähän vähentänyt kertoja. Mä ennen kävin kerran viikossa. Nyt mä käyn suunnilleen 2 tai 3 viikon välein ja se on ollut ihan hyvä tähän tilanteeseen. Joo. Haluatko sä kertoa tarkemmin, millaisia asioita käytte siellä läpi vai jätetäänkö se? No siis ihan se riippuu hirveästi päivästä, että minkälaisia asioita. Et mun mielestä niin kun, mulla on ollut useita terapeutteja ja nyt on mun mielestä löytynyt niin kun mulle tosi sopiva terapeutti, koska me käsitellään aina semmoisia aiheita, mitkä vaikka just sinä päivänä tuntuu haastavalle tai vaikka mitä asioita on tulossa, mitkä jännittää. Niin sitten tavallaan saa apua siihen hetkeen, joo. Koska terapiamuotojahan on tosi paljon erilaisia. Tällä hetkellä mä oon niinku ratkaisukeskeisessä ja kognitiivisessa terapiassa, mutta sitten just mä oon ennen käynyt semmoisella terapeutilla, jossa käytiin aina joka ikinen kerta vaan niitä lapsuuden
muistoja ja asioita läpi. Enkä sano, että se on huono asia ja niitäkin pitää käydä, mutta se ei ehkä mun kohdalla ollut se avain. Ei se niinku auttanut mua, koska mulla ei ole mitään traumaa tai sellaista niinkun lukkoa siellä. Niin sitten jotenkin se tuntui tosi turhalta aina vaan, että no mä tein lapsena sitä ja tätä. Että nyt tavallaan se oikea terapiamuotokin on ehkä löytynyt. Että just se semmoinen tähän hetkeen ratkaisu niin on auttanut mua kaikkein eniten. Että tosi päivästä riippuen, että mitä käydään läpi. Joo, toi on tosi tärkeä pointti just se, että kun on niitä eri lähestymistapoja, eri terapiamuotoja, että mikä se on sit just kellekin se, että mikä se ongelma ydin, se, että mistä kautta sitä kannattaa lähteä niinku purkamaan. Kyllä. Ja sit myös siinäkin tulee myös se, kun se on ihmissuhde sekin, niin et sitten, että miten teillä klikkaa, että onko se semmoinen tyyppi, joka on niinku, sun on helppo hänelle puhua ja tuntuu, että teillä on semmoinen vuorovaikutus siinä hyvin, niin sekin vaikuttaa vielä, että ei noin niinku helppo löytää semmoista sopivaa terapeuttia. Ja sit se on niinku surullista, että miten vaikea ylipäätään on löytää apua tai löytää terapeutti. Et muistan itsekin silloin, kun olin käynyt siellä lääkärillä juttelemassa, että haluan sitä Kelan tukemaa terapiaa hakea. Sitten se oli silleen, että no etipä seuraavaksi teille terapeutti. Mä olin silleen, ok. Sitten 2 viikkoa olin lähettänyt varmaan 40 terapeutille viestin, kaikilla paikat täynnä tai ei vastausta, mikä on siis ymmärrettävää sinänsä, että varmasti on paikat täynnä. Niin mulle alkoi iskeä ihan silleen epätoivo. Ja sit mä sain sähköpostiin viestin, että kaikki Helsingin alueen naisterapeutit on tällä hetkellä varattuja, kellä ei ole paikkoja. Mä olin silleen, nonni, se oli siinä sitten, että tuli oikeesti semmonen ihan jäätävä epätoivo, että kaikki naisterapeutit oli varattuja, ja jotenkin musta tuntui, että terapeutiksi mä halusin naisen. Ja mä oon ollut miesterapeutillakin, mutta sit jotenkin silloin ei ainakaan klikannu hänen kanssa, niin sitten mä kerroin tästä mun Instagramiin ja mun seuraaja laittoi mulle viestiä, että mun äiti on terapeutti, että se sanoi, että se voisi ottaa vielä sut. Ja mä olin ihan silleen, että mitä? Että oikeesti, että onko nyt joku enkeli laskeutunut taivaalta? Ja mä sain sitten Instagramin kautta terapeutin. Okay. Ja se oli, niin kuin onneksi avasin suuni, koska muuten mulla ei varmaan olisi tälläkään hetkellä vielä terapeuttia. Jep, joo. Mutta että se oli kyllä, tai niin kuin harmillista, miten vaikeaa sitä apua on saada ja ylipäätään minkälainen toi Kelan tukema terapia on hakea ja minkälainen se prosessi on, koska jos olisi vaikka masentunut, niin ei varmaan jaksaisi. Ei jaksa tehdä sitä. Ei. Et se on niinku surullista, miten haastavaa sitä apua on niinku hakea. Vaikka onhan sitten noita kriisiapuja, mitkä on tosi hyviä, mutta semmoinen pitkäkestoinen. No sepä se, sepä se. Ja sitten muutenkin, vaikka ei menisi Kelan tuen kauttakaan, niin siltikin on vaikeaa päästä. Ja kyllä. Hinnat on kyllä hirveitä. On. Se on sen satkun kerta. Se on. Se on. Mä itse asiassa tällä hetkellä itsekin käyn. Mulla ei ole mitään semmoista niin akuuttia tai semmoista, mutta mä käyn vähän semmoisena. Mutta se on vähän just tuota ratkaisukeskeltä kans. Et joku päivä me niinku keskustellaan tai keskitytään. Aika paljon me on keskitytty siihen, että miten mun niinku ajan hallinta. Siis tämmöisiä tosi niinku konkreettisia asioita, mitä mä nyt itsekin tiedän. Mutta et niinku vaan et sieltä kautta ja sitten joku päivä on enemmän sitten urheiluun liittyvää ja niinku tavallaan mitä tulee mun syömishäiriötaustasta ja tämmöisistä, mutta et se on aina kirpaisee silleen, että mä käyn kerran kuussa ja sitten tulee se satanen sieltä. Mutta kyllä mä oon omaksi hyväksi. Kyllä just se, että niin. Et kyllä mulla on aina ollut kuitenkin, kun ne laskut on maksanut, niin sellainen olo, että en niinku kadu hetkeäkään, että on sitä apua hakenut ja käy siellä terapiassa. Kyllä. Et se on niin iso voimavara ja mä suosittelen, että jos tuntuu yhtään siltä, että niinku voisi ehkä käydä juttelemassa, niin mieluummin käy, kun että jättää käymättä, että jos on vaan mahdollista. Ja kun ne osaa yleensä sanottaa niitä asioita tosi hyvin, että vaikka sä tavallaan tiedät ne jutut itsekin, mutta sit kun sä saat jotenkin sen selkeästi sanotetuksi sulle niinku toinen sanoo sen, sit sä niinku oivaat, että totta, kyllä. Noihan se, niinku, toi on se ydin siitä asiasta, mitä mä yritän tässä selittää, niin sit sä niinku pääset siihen kiinni paremmin ja sitten sä ymmärrät taas enemmän ittees. Just tää. Että tossakin niinku ihan hirveesti oppinut parin vuoden aikana itsestä. Niinku ton terapia aikana, miten paljon ajatukset on vaikka muuttunut. Niin se on hurjaa. Kyllä, kyllä. Joo, okei, palataan pinnalle. Joo. Elikkä nyt mä haluaisin sit seuraavaksi vähän summata tota sun viime vuoden kisakautta. Että miten sä itse sitä summaisit? Mitä sä opit siitä? Mikä olisi suurin oppi? No kokonaisuudessaan, kuten jo sanoinkin, niin jäi tosi hyvä fiilis. Olen tyytyväinen kaikkeen, miten koko kisakausi, dieetti, kisat, kaikki meni. Ja ehkä semmoinen, mitä tuntuu, että
oppi, niin ainakin hirveästi oppi omasta kropasta ja kehosta, miten se toimii, mitkä asiat vaikuttaa milläkin tavalla, miten iso merkitys vaikka unella on, koska mä en ole itse kärsinyt niin kuin uniongelmista, esimerkiksi on todella yleistä, niin dietillä kyllä huomasi sitten, että mitä se on, kun ei saa nukuttua. Ja ehkä semmoinen niin kuin palautumisen tärkeys niin korostui vielä entisestään, että mä oon aina ollut vähän semmoinen, että no lisää vaan niin kuin puita pesään, että kyllä tästä selvitään, onneksi on valmentaja, mutta siinä ehkä korostui vielä se, että miten paljon oikeasti tarvii omaa aikaa ja sitä palautumista ja lepoa, ja sitä yritän niin kuin pitää kiinni nyt vielä tälleen offillakin, että olisi ainakin se yksi vapaapäivä kokonaan viikossa, ettei ole mitään, ja jotenkin semmoinen rytmi arjessa, niin tuntuu, että kaikki sujuu silloin helpommin. Mites, oliko jotain semmoista, mitä sä tekisit ensi kerralla toisin? Kireempään kuntoon. Joo, okei. Okay. Mutta ei varmaan jäänyt mitään semmoista isoa juttua ainakaan mieleen, mitä tekisi toisin. Et jäi niinku kaikin puolin tosi hyvä fiilis, kaikki meni tosi hyvin. Et totta kai ensi kisoihin vaan nyt kerään niin paljon lihasta kuin ikinä pystyn keräämään, ja sitten vaan vielä kireempään kuntoon, niin mä veikkaan, että hyvä tulee. Mutta ei jäänyt mitään semmoista, mikä ei jäänyt silleen erityisesti kaivertamaan, tai ei tullut semmoista, että no tälleen nyt en todellakaan tee enää ensi kerralla. Tai no ehkä se, että en kerää niitä fakin töitä siihen viimeistelyviikolle. Se on varmaan semmoinen, että vähän vähemmän juttuja niin kuin vikoille viikoille. Se olikin hyvä. Joo, joo, se on, se kuulostaa. Joo, okei. Okay. No mutta se todellakin oli sitten niin kuin onnistunut eka kisakausi. Kyllä. Joo, sit mä semmoista haluaisin tietää, että onko se, kun sit, nyt kun sä olit siinä kisakunnossa ja oot niinku nähnyt sen kehon muutoksen, ja onko se vaikuttanut siihen sun oman kehon kuvaan? Joo, toi olikin hyvä kysymys. Musta tuntuu, että se ei ole vaikuttanut. Et ehkä niinku tosi monet just sanoo siitä, että sit kun sä palaat kisoista takaisin siihen normaaliin rasvaprosenttiin ja painoon, että varo vaan, että se on sit aika shokki. Mut mulle ehkä niinku isoin shokki tuossa kaikessa oli just se, että miten paljon sitä tavaraa lähti silloin kisadietin aikana. Et jopa ehkä silloin tuli enemmän semmoinen identiteettikriisi, että mitä mä nyt näytän tältä, että mä oon kuin kolmosluokkalainen poika. Että ei ollut yhtään kyllä naisellinen olo enää silloin viimeisillä viikoilla. Ja kun mä itse tykkään itsestäni niin kyllä tälleen niin pehmeämmässä kunnossa, mua ei niin haittaa yhtään. Niin se oli mun mielestä jopa isompi shokki, että miltä näytti silloin kisakireenä, kun versus se, että palasi takaisin normaaliin. Että mulle ei ole niin kuin, ei oo kyllä tullut mitään sellaista kriisiä tässä nyt kisojen jälkeen. Että musta on ihanaa syödä, musta on ihanaa, että treenit kulkee ihan hemmetin hyvin. Voimaa on tullut ihan älyttömästi lisää kisadietin jälkeen. Tosi paljon niin kuin isommat sarjapainot kuin vaikka ennen kisoja. Ja jotenkin mä viihdyn tosi hyvin semmoisessa vähän pehmeämmässä ja muodokkaammassa kropassa. Mä itse tykkään siitä jopa niin kuin enemmän kuin siitä kisakireästä kunnosta. Joo, ja se voi olla monellekin vähän silleen shokkikin just se, että kuinka lopulta oikeasti on niin kuin pieniä paikkoihin sattuu, kun sä istut jossain. Kyllä. Ja niin kuin, että ei, tää ei ole enää niin kuin jep. Nainen. Jep, se oli kyllä. Mut sit toki onhan siinä niin kuin puolensa, että silloin oli tosi semmoinen, tai pitkään oli semmoinen tosi energinen olo ja kevyt olo, ja niin kuin jakso hirveästi tehdä, että tuntuu, että kunto on kyllä huonontunut, kun painoa tullut lisää. Pari sarjaa kyykkyä, niin sydän tulee rinnasta ulos. Pitää varmaan vähän nyt ruveta jotain aerobistakin tekemään tässä. Joo, sehän on, kun paino alkaa tippua, niin sittenhän sulla alkaa jo toi kestävyyskunto paranee. Kyllä. Sitä kautta. Niin. Kyllä, tai hapenottokyky. Kyllä. Joo, mutta kuulostaa tosi niin kuin terveeltä just se, että koska sulla on se pohja siinä, että sä tykkäät itsessäsi siinä kehityskauden minänä ja siinä normaalipainoisena ja olosena, että sitten kyllä. Se on vain sitä kisaa varten, se kuoritaan sieltä pois. Kyllä, onhan se niinku siisti nähdä, että mitä sieltä alta kuoriutuu ja miltä se kunto näyttää. Ja varsinkin nyt, kun menee toisiin kisoihin, niin tosi niinku kiva verrata sitä, että miltä se näyttää verrattuna vaikka ekoihin kisoihin. Että se on siinä mielenkiintoista, mutta kyllä mä itsestäni tykkään enemmän offilla. Silleen ihan kaikki niinku vaatteet istuu paremmin ja tykkään siitä niin kuin muodokkaammasta kropasta, viihdyn tässä kyllä tosi hyvin. Ja sekin oli niin kuin jännä huomata, että
kisapäivänäkin, vaikka kyllähän sä niin kuin näet, että sä oot pieni ja tuli sitä kriisiä, että nyt on jalat pienentynyt hirveästi ja miten mä oon näin pieni, mutta kisapäivänä, niin kyllä se on fakta, että ei musta tuntunut sillä, että mä oon kireä. Et mä olin ihan silleen, että no kyllä tästä nyt voisi varmaan vielä 10 kiloa ottaa. Tai tiedätkö, niin. Että se oli niinku hurjaa, että nyt kun mä katson kuvia, miltä mä näytin kisapäivänä, niin mä olin silleen, herran jumala, mä oon pieni. Mutta kisapäivänä siihen sokaistuu, siihen, mikä on just vaarallista, kyllä. Että siihen sokaistuu just, että ei se niinku peilistä sitten näytä, että sä olisit mitenkään hirveän kireä, vaikka sä olisit oikeasti kireä. Niin, kyllähän se, kun se pikkuhiljaa lähtee pois, niin sä taas totut, tästä tulee uusi normi. Et noistakin niinku, vaikka pelkästään naamasta, jos sä katsot jotain kisakunnan kuvia verrattuna, no sä katsot, mikä toi luuranko on, kyllä. Ja sitten on vierekkäin, sit näyttää ihan possulta se toinen naama ja toinen näyttää ihan luurankolta, silleen hirveä ero niin niinku pelkästään naamassa. Niin on, tosi iso ero. Mut toi on just, että siitä pitää uskaltaa palata siihen normaaliin, ja se on niinku valitettavan moni haluaa pitää siitä kisakunnosta kiinni, se on surullista, ja kun se ei ole millään tavalla terveellistä. Se just, että koska kyllähän se, jos sitä muistelee sitä olotilaa, mikä sulla on sun mielessä ja kropassa, niin ei se ole kiva. Mm. Ei siinä ole niin kuin hyvä olla. Ei oo. Sä et ole mitenkään palautunut ja sitten just se mieliala on alhaalla, kaikki hormonitasot on huonot. Kyllä. Ja sitten se pitää ehkä muistaa niin kuin, ihmiset, ketkä lähtee pudottaa painoakin. Että niin kuin ajatellaan vaikka, että sit kun mä oon pudottanut 20 kiloa, niin vitsi, mä näytän hyvältä. Luultavasti sulla on ihan samanlainen olo siitä sun kropasta 20 kiloa kevyempänä kuin silloin 20 kiloa painavampana. Ihan sama, että mäkin pudotin mitä 12 kiloa kisoihin, se on mun kokoisella pienellä ihmisellä aika paljon, niin ei musta tuntunut juuri erilaiselta. Vaikka mä tiedostin sen, että mä oon pieni, mutta en mä nähnyt sitä peilistä samalla tavalla. Niin. Niin se kannattaa pitää mielessä, että olet tyytyväinen itseesi jo nyt, ennen kuin sä lähdet tekemään mitään prosessia. Just niin, että se ei ole mikään semmoinen sitten oikeutus sille, että nyt sit pääsen laihduttamaan, oikein kuiduttamaan, että kun on tää kisat tulos tässä näin. Jep. Et se on totta, pitää olla niinku balanssi ennen kuin lähtee tommoseen projektiin. Ja tietysti myös hyvä valmentaja siinä tukemassa, mutta ehdottomasti se oma balanssi siinä sitten. Ja just se, että sitä käy läpi jo etukäteen sitä, että sit se voi olla paha paikka se, että kun sit se kisa on ohi, niin nyt pitäisi alkaa niinku syömään ja palautumaan ja lepää ja näin. Et jokainenhan sitten reagoi vähän eri lailla siihen, eikä sitä välttämättä tiedä, miten reagoi, kyllä. Ennen kuin sen sit kokee. Mutta se voi olla se kaikista vaikein, niinku, että kisapreppi menee, mutta sitten se vaikein tilanne hetki tulee sit sen jälkeen, että sieltä sit kun palaudutaan. Kyllä. Mutta sulla kuulostaa siltä, että sä oot aika hyvin palautunut, kun sä puhuit, että voimatasokin noussut että niinku entistä paremmaksi. Kyllä. Ja näin. Oliko sulla sitten mitään siinä kisojen jälkeen? Tuliko sulla semmoista, kun puhutaan tästä pohjattomasta nälästä, niin tuliko sieltä sitä? Tuli. Joo. Kyllä. Ja siis mä en niinku tiennyt, että mikä hitto se pohjaton nälkä on. Mä olin ihan silleen, että mistä niinku porukka puhuu. Että mikä pohjaton nälkä, mutta siis todellakin tuli, ja mä pystyin syömään ihan hirveitä määriä kisojen jälkeen. Ja toki ei se nyt haittaa, jos pari päivää syökin, mutta kun siitä oli hirveän vaikea jotenkin päästä siihen palaisiin, että mikä nyt on normaalin verran, kun se meni jotenkin tosi oudosti, että kisojen jälkeen, kun mä nostin vaikka kalorit 2000, 2000 kaloria tuntui hirveän isolta määrältä, mä olin silleen, mitä? Että tämän verran kun saa syödä? No sit kun sä olit pari päivää syönyt, niin sit tulikin silleen, että sä pystyt syömään joku 4000 kaloria ihan helposti. Ja sit olit vähän silleen, että no mihin mä nyt niinku jään, että kun sitä vaan ruokaa vaan olisi mennyt alas. Se kesti ehkä semmonen kuukauden puolitoista. Ja sit se normalisoitu. Mm. Se on yksi päivä vaan tuntui silleen, että hitse, että mähän on täynnä. Että siinä meni vähän reilu kuukausi ja sit se niinku normalisoitu. Ja se oli kyllä mun mielestä siis tosi hyvä, että me aika nopeasti sit palattiin niihin niin kun, ihan perusmääriin, mitä mä normaalistikin syön. Et varmaan sekin on osittain just sitä, että mä tosi nopeasti palauduin kisojen jälkeen. Et ihan niin kun, oikeastaan melkein heti kisojen jälkeen, kun mä rupesin reenaamaan, niin pari viikkoa, niin tuntui, että mun voimatasot jo niin kun palautu silleen. No periaatteessa ne ei missään vaiheessa kisadietilläkään pudonnut, mutta totta kai ne jumahti vähän siinä lopussa. Mutta tunteet alkoi nousemaan tosi nopeasti ja ihan niin kuin voin sanoa, että älyttömän hyvin palaudun kyllä kisoista. Joo, toi on kyllä toi, siis se nälkä sit, kun se vaan tulee, että mihin tää uppoo tää kaikki, kyllä. Ei hitsi. Ja just sitten siitä voi tulla se pelko, että onko mä nyt tämmönen sitä lopuikään, mutta siinä tulee se piste tulee jossain kohtaa, niin että sitten se ei enää niin kuin
että okei, nyt niinku alkaa kroppa taas ymmärtää, että ei tässä olla nälkäkuoleman partaalla, että kaikki on hyvin. Kyllä. Mutta se vaatii myös sitä, että sit pitää myös niinku huilatakin. Mm. Ja sit kun jos jollain on vaikka tosi paljon ollut sitä treenikuormaa siinä kisojen alla, niin et niinku oikeasti sun pitää palautua ja sun pitää huilata ja sun pitää levätä ja niinku myös sitten uskaltaa syödä. Mutta joillakin voi olla sitten sitä, että sitä liikasyömistäkin tulee. Et sit tässä tosi hankala sit se, että balansoida sitä, että okei, että täytyy palautua, mutta täytyy nyt silleen niin kuin löytää sit se balanssi siihen, ettei kuitenkaan niin kuin liikaa lähde sit toiseen päähän se. Että. Kyllä, ja se oli haastavaa, ja varsinkin se, kun mä en offilla just itse punnitse ruokia, niin ihan hirveän vaikea se hahmotuskyky saada silmiin takaisin, että mikä on silmämääräisesti hyvä määrä riisiä, pastaa, joo, mitä tahansa. Niin. Silleen ne määrät oli aivan siis ihan hukassa. Niin sit oli, nyt se on siis löytynyt kyllä aivan kohdalle ja menee hyvin, mutta siis se oli vaikeeta. Mutta se auttoi mua, että me vähän niin kuin tehtiin niin, että mä punnitsin eka 4 päivänä viikosta, pari päivää ilma. Sitten vaihdettiin 3 päivän viikosta 3 ilma ja sitten just silleen, että pikkuhiljaa niin kuin lähdettiin nostaa. Ja sitten lopusta oli just silleen, että sit vaan jätettiin se punnitseminen pois. Ja toi auttoi mut palauttamaan siihen niin kuin normaaliin takaisin. Et se oli mun mielestä hyvä systeemi minulle. Joo. Ja kyllähän se yleensä tarvitsee alkuun sen puntarin siihen, koska sulla on tosiaan niinku sekaisin ne määrät, että et sä pystyt silmämääräisesti kattoo, mutta sitten kullakin, että missä vaiheessa sitä voi taas niinku jättää vähemmän. Mm. Tai jokuhan ei välttämättä halua jättää sitä vaakaa pois. Ja et sekin se on fine. Niin, kyllä. Kyllä. Joo. Okei, mutta kuulostaa kyllä niinku hyvältä sitten ja toikin, että nopeasti nostettiin ne kalorit. Ja sekin on taas yksilöllistä, että kuinka nopeasti voidaan niin kuin nousta sinne mahdollisesti ennen diettiä olleisiin kaloreihin. Et vähän myös siitäkin kiinni, että mitä sille kunnolle halutaan tapahtuvan. Mm. Et mikä se oli sitten se kisakunnon, kuinka pitkälle sinne päästiin ja näin, niin kaikki vaikuttaa siihen. Kyllä. Joo. No miten sitten nyt seuraavat kisasuunnitelmat? Joo, no seuraavat kisasuunnitelmat olisi vuodelle 2023, eli ensi vuodelle. Tämä vuosi nytten kunnolla lihasta alle ja kovia reenejä. Ja sekin, että mulla on siis tosi hyvä malli vellekseen, mutta toki olin nuorimmasta päästäkin siellä, mutta sitä lihasta saa olla enemmän, niin nytten sit ihan kunnolla pidetään offia tässä välissä ja katsotaan sitten, että keväälle vai syksylle. Itse ehkä kiinnostaisi nyt mennä kevään kisoihin, koska on ollut jo syksyn kisoissa, olisi kiva lähteä hakemaan ehkä EM-paikkaa, mutta kevätkin tulee taas yllättävän nopeasti, että sitten taas jo tuossa syksyllä pitäisi aloitella diettiä, jos menee keväälle. Mutta 2-3 kuitenkin on se vuosi, että katsotaan sitten taas, että kevät vai syksy, että mennään vähän sen mukaan, mitä kroppa nyt sanoo. Joo, tää on niinku just se, että ne tulee niin äkkiä. Kyllä. Ja kun et sä sitä lihasta niinku taos sille ihan hirveitä määriä. Niinku. Joo, syksy tulee nimittäin oikeasti jo nopeasti. Niin tulee. Joo, joku asia mun piti sulle sanoa tosta, mutta sehän lähti tonne jonnekin kävelemään no, tosi kauaksi. Tuttua juttua, kyllä. Jep. Joo, niin siis se just, niin nyt sitten se oli, tää oli sun viimeinen junnuvuosi, toi viime vuosi, että nyt se on sitten sitä yleistä. Kyllä. Yleistä täysin sitten kokonaan. Joo. Näin on. Joo, mutta se oli ihan kiva, että sä sait vielä vedettyä sen vika junnuvuoden. Joo, se oli vaan harmi, ettei päässyt nyt niihin, tai NFS oli tosiaan juniorit vaan siellä PM-kisoissa. Niin. Tosi kiva, että ne oli kuitenkin siellä, mutta nyt ei SM-kisoissa ollut ollenkaan junnuja, niin. Että se olisi toki ollut kiva vielä, mutta olipahan nyt sitten ainakin noi PM-kisat. No ei niistä sitten enempää, mennään sitten vielä meidän viimeiseen aiheeseen, siihen wellness-mallikilpailuun. Ja sähän siis joku vuosi olit siellä, jos 2019 olit siis silloin siinä itse kilpailemassa, ja sitten sä oot niin kun jonkinlaista vetovastuusta jossain ollut nyt sitten. Joo, mutta kerro sä vähän siitä, mä ihan aluksi jo vähän sivuttiin, että et sä olet eka niin kun meinaamassa mennä fitneksen puolelle, mutta sitten tuli tää wellness-mallihomma siihen väliin. Joo. Mä siis ihan törmäsin somessa vaan tähän, ja tää on siis ennen ollut nimellä fitnessmallikilpailu. Ja nyt se oli uudistettu vuonna 2019 wellness-mallikilpailuksi, ja jotenkin se kuvaus vaan sopi tosi hyvin. Et mä oikeastaan lähdin vaan sen takia siihen, ja kiinnosti jo vähän some, halusin alkaa tekemään sitä enemmän. Mä olin jonkun verran jo tehnyt IG:tä, mutta en mitenkään ammattimaisesti tai saanut siitä rahaa tai mitään. Et some oli aina silleen alustana kiinnostanut. Niin lähdin eka siihen wellness-mallikoulutukseen ja siitä päädyin sitten kisaan. Ja se oli kyllä tosi niin kun opettava vuosi ja siitä oikeastaan toi mun soma ja ura sitten niin kun lähtikin. Että se oikeasti sitten sai semmoisen palon siihen hommaan ja
vähän semmoista niinku kokemusta kaikista yhteistöistä ja tällaisista. Ja se oli kyllä, oli vörtti, että annoin tavallaan kaikkeni sinä vuonna sille ja sitten päädyin voittamaan sen loppujen lopuksi. Oliko joku muu kysymys, mihin mun piti vastata? En mä enää itsekään muista, kun mä en kuuntele sua. Niin mut joo, eli se Instagramissa sä olit siis sen pongannut, oliko se niin? Joo, kyllä. Sieltä pongasit sen ja lähit siihen mukaan. Miten se hakuprosessi eteni? Joo, eli siis siihen pystyy ihan hakemaan, vaikka ei olisi käynyt tuota koulutusta, mutta mä tosiaan kävin sen Wellness-mallin koulutuksen ennen sitä. Ja siellä oli tämmöinen talent-osuus, josta valittiin sitten 10 mimmiä suoraan sinne castingiin, eli semifinaaleihin, ja mä päädyin siihen 10. Eli mä pääsin suoraan koulutuksesta castingiin, ja siellä oli myös sit muita, ketkä oli hakenut ihan sen hakemuksen kautta, että pystyi lähettämään siis sähköpostihakemuksen. Itse asiassa tällä hetkellä tähän uuteen kilpailuun on haku auki. Se päättyy 13.3. Okay. Joo, 13.3. päättyy hakuaika nyt tähän uuteen kauteen. Mutta tosiaan sitten tuli tämä casting-päivä. Meitä oli siellä noin 40. Ja eka meillä oli 30 tai 40, jotain sinne päin. Ja sitten meillä oli siellä erilaisia tehtäviä. Ja eka sieltä putosi muutama pois. Sitten meitä jäi noin puolet. Sitten oli vielä loppuhaastattelut ja siitä valittiin sitten se 10. Eli se oli aika pitkä sähkökuprosessi sitten ihan sieltä koulutuksesta asti, kun oli ollut. Mut siinä oli just vähän erilaisia tehtäviä, sit, mitä piti tehdä. Oli vähän tämmöistä tanssillista tehtävää siellä castingissa ja haastattelua. Iltalehti oli siellä haastattelemassa, eikö Iltasanomat oli haastattelemassa. Ja sitten oli vähän sometehtävää ja erilaisia juttuja, mitä siellä piti ratkoa. Joo. No mitäs siellä sitten siinä koulutuksessa oli? Koulutuksessa oli sit tosi paljon niinku tähän sosiaaliseen mediaan kaikkea koulutusta, eli just vähän niinku Instagramin tekemiseen, oman henkilöbrändin löytämiseen, oli vähän yrittäjyydestä, oli kaikkea kuvaustehtäviä, mitä piti tehdä. Eli se antoi kyllä sit tosi paljon just niinku pohjaa sille somen tekemiselle. Ja sitten ehkä koki just siellä castingissäkin, että oli jo vähän hajua tavallaan siitä, että miten some voisi tehdä mahdollisesti, niin sitten tuntui, että ne sometehtävät ei ehkä tullut niin puskista sielläkään. Niin se oli kyllä sille ihan hyvä pohja siihen. Joo. Hei, nyt mä muistan sen sun kysymyksen. Kato, hienoa vielä mun kysymyksen. Joo, eli sä sanoit sitä, että olinko mä ollut noissa vetovastuutehtävissä. Niin, niin siis 2021 mä olin kisakoordinaattori. Ja nyt se pesti siirtyi Josefiin Lahtiselle, eli viime vuoden voittajalle. Eli nyt tuntuu, että on aika paljon omallakin työrintamalla kaikkea, niin tämä oli semmoinen luonnollinen siirtymä. Eli viime vuonna olin kisakoordinaattorina, se unohtui mainita. Onneksi tuli mieleen. Yes. No, mä olen kohta kuitenkin tultu siihen, mutta hyvä kun muistin. Joo. Siellä oli varmaan, oliko siellä sitten koulutuksissa erilaisia asiantuntijoita sitten puhumassa ja niistä aiheista. Ja kauanko se, oliko se jotain viikonloppuja vai miten se oli sitten? Joo, tämä oli semmoinen koulutus, mikä oli 3 eri viikonloppuna tapahtui täällä Helsingissä. Eli silloin mä asuin vielä Kuopiossa, niin aina matkustin tänne sitten viikonlopuksi. Täällä Helsingissä. Eikö, nythän me ollaan Tampereella, kato. Helsinki. Helsingissä on koulutukset. Ja sitten nykyisin on myös tämmöisiä intensiiviä koulutuksia, eli sitten on yksi viikonloppu. Ne oli siis yksiä päiviä, milloin mä vaan kävin, eli ne oli aina lauantai ja mä kävin 3 kertaa. Sitten on tämmöinen intensiivikoulutus, mikä nyt viime vuonna vai 2020 tuli ensimmäisen kerran, eli se on sitten koko viikonloppu, eli lauantai ja sunnuntai ja vähän pidemmät päivät. Joo. Niin sitten se on helpompi just semmoisille, ketkä tulee vaikka pidemmän matkan päästä tai näin. Alright. Onko noita sitten kuinka usein? Niitä on aina, ne on aina niin kuin joka kevät, ei kun syksy. Syksyllä on aina just nämä ne peruskoulutukset ja sitten keväisi on se intensiivikoulutus. Okay. Kyllä, koska ensi viikon loppuna on intensiivikoulutus jo. Noniin. Eli keväisin ja syksyisin. Okay. Eli aika hyvin sit löytyy paikkaa. Joo. Joo, no mites sitten tosiaan sä sen 2019 olit siinä ja sit sä voitit ja, ja sitten nyt sä et niin kun, oliko se 2021 vuoden, sä olit nyt sitten niin kuin veto. Joo. Meneekö sinä vuoden kyllä. Oikein? Joo. Okei. Okay. Eli sitten tavallaan, niin kuin, mitä siinä välissä tapahtui?
elikkä, eiku hetkinen, oota, onks mä nyt itse, eiku joo, no niin, nyt mä muistan. Ja mä hirveän, kun puhun vuosista, kun ei muista enää mitään. Niin. 2019 tosiaan kisasin ja voitin, ja sit 2020 oli mun edustusvuosi. Joo. Elikkä sit mä olin niinku edustustehtävissä ja olin vahvasti mukana kyllä tässä toiminnassa, ja olin just koulutusviikonlopuissa mukana ja tällaista, että siinä aika hyvin tutustui jo vähän siihen, mitä siellä tausta vaatii. Ja sitten 2021 siirryin kisakoordinaattoriksi, eli sitten olin niin kun, Anni Valliuksen, joka omistaa tämän kilpailun, niin tavallaan sen toinen käsi siinä, ja autoin kaikissa just yhteistyökuvioissa ja mimien koutsaamisessa ja viikonloppuissa ja tällaista, että tein sitä sitten sen vuoden, ja sitten lokakuussa 2021 oli tämä wellness-mallifinaali, jossa sitten Pesti siirtyi tuolle Josefinalle. Joo. Ja. Niin. Meni oikein. Niin. Mites tää edustusvuosi 2020, niin mitä kaikkea sä sitten teit? No meillä oli esimerkiksi Fit-lehteen kansikuvaukset silloin. Silloin just tosi paljon olin mukana näissä kaikissa koulutusviikonlopuissa ja wellness-mallikoulutuksissa. Eli koulutusviikonloppuja on myös sitten niille kisaajille, ketkä on mukana siinä. Niin tosi paljon tässä toiminnassa mukana, ja siinä oikeastaan varmaan 2020 oli semmoinen mun somen räjähdysvuosi, että silloin periaatteessa pystyi sanoa, että alkoi tekemään ammattimaisesti just somea ja sai rahaa sieltä ja niin kuin yhteistöitä paljon, ja että se oli ehkä semmoinen vuosi, että sai siitä oikeasti sen yhden työvälineen. Että oli paljon kaikkea erilaisia kuvauksia ja prokkiksia, missä sitten oli mukana. Toki korona vähän harmillisesti rajoitti sitä, ettei ehkä ollut niin paljon kuin mitä oli alun perin mietitty, mutta se oli maailman tilanne silloin. Niinpä. Ja niin. Edelleen. Ja edelleen. No. No, nyt on vähän opittu elää sen kanssa. Mm. Joo, okei. Okay. Mites sitten, niin sinä, no vähän sitten samantyyppisessä koordinaattorihommassa sitten, mutta et sä et vaan enemmän niinku, tietenkin niissä järjestämässä niitä tota noin. Kyllä. Koulutusjuttuja ja kisoja ja tämmöistä. Just näin. No miten sä sanoisit, että mitä tää wellness-mallikilpailu? Kyllä villit wellness-mallit ja kaikki. No niin, tulla se sieltä justiinsa. Miten sä on tuonut nyt sitten tää kilpailu ja tää Pesti ja olla koordinaattorina ja näin, niin miten on tuonut sun elämääsi? No varmaan just ehkä sen, että sai siitä sosiaalisesta mediasta tehtyä sen yhden työvälineen ja työalustan. Että se on varmaan just semmoinen, niin kun, en tiedä jos en olisi alkoina niillä tohon lähtenyt, että tekisinkö näin paljon somea, mitä nyt tällä hetkellä teen. Ja sitten toki niin kun verkostoitu tosi paljon eri tyyppeihin ja on päässyt tekemään kivoja yhteistöitä ja yhteisprokkiksia eri tyyppien kanssa. Että se oli varmaan se verkostoituminen kyllä kans semmoinen iso juttu, mitä tuossa kisassa pääsi tekemään. Mutta olen tosi just niin kuin onnellinen siitä, että pystyy tekemään somea tänä päivänä, että se tuottaakin jo jotain, koska kyllähän ihan samalla tavalla kuin mikä tahansa muukin työ, niin se pohjatyö vie aikaa siellä, että ei ne seuraajat tuu tälleen, ja pitää olla hirveän aktiivinen, ihan jäätävän aktiivinen, että siellä niin kuin ihmiset kiinnostuu ja lähtee seuraamaan, että kyllä se vaatii paljon pohjatyötä, mutta kyllä se sitten kannattaakin loppupeleissä. Joo. No sit kun meinasin jo sanoa tää villit wellness-vimmit, niin oliko tää tavallaan tuotos siitä kilpailusta vai? Joo, no periaatteessa, koska just Tiia Maarasen, kenen kanssa teen tätä, niin me tutustuttiin just tossa wellness-mallikilpailun kautta. Elikkä me oltiin samalla kaudella, hän oli myös yksi finalisteista, niin sit molemmat oli vähän miettinyt, että niinku vois lähteä tekemään podcastia. Ja mäkin mietin pitkään, että lähdenkö yksin tekemään vai miten, että sitten niin kuin tähän syntyi vasta sen kilpailun jälkeen tämä idea, mutta kuitenkin sitä kautta niin tutustunut Tiiaan, niin sitten tuli vaan semmoinen idea, että no, lyödään hynttyyt yhteen ja ruvetaan yhdessä tekemään, että se oli kyllä ihan kiva. Joo, eli aika selkeä konkreettinen asia, mitä sitten sieltä kyllä, on tullut kyllä. Että kyllä. Okei, joo. Ja just niin kuin uudet ystävät, että sieltä on jäänyt kyllä just sitten. Varmasti. Ystäviäkin. Joo, no siinä tuli nyt vähän pläjäys sitten wellness-mallikilpailusta kanssa. Kyllä. Joo, alkaa olemaan aika lailla kysymyslista sitten käytynä. Semmoinen olisi vielä tämmöinen seuraajakysymys, mitä täältä nyt ei vielä kysytty, niin että oletko miettinyt itse, että valmentaisit kisaamaan meneviä? Hyvä kysymys. Tämä on itse asiassa ollut ennen mulla semmoinen ajatus, että mua ei yhtään kiinnosta niinku kilpailevia kisata tai semmoisia, ketkä on menossa kisaamaan. Et mä tykkään tosi paljon tollasista niin kun,
no lihasmassaa tavoittelevat on varmaan se mun isoin kohderyhmä, mutta just semmosia, niinku, ketkä sen oman hyvinvoinnin ja semmoisen takia niinku, lähtee sitä kuntosalia tai punttia tekemään. Mutta nyt on pakko myöntää, että omien kisojen jälkeen on tullut semmoinen fiilis, että no miksi ei? Että mullakin on muutama valmennettava sitä kysellyt, että voisitko käydä sen fitnessvalmentajan koulutuksen, että en haluaisi vaihtaa valmentajaa. Niin mä olin silleen, että no periaatteessa, että miksi ei. Että mä en nyt tässä lupaa, että rupeen valmentaa kisoihin, mutta se on kyllä nyt ollut tässä mielessä, että saatanpa joku päivä ehkä valmettaakin. Kyllä. Pidän sen hieman auki. Niinpä, optio on, mutta katsotaan. Kyllä. Joo, se kyllä kannattaa ehdottomasti mennä sinne käymään se koulutus, ja sielläkin pääsee sitten taas verkostoitua muihin kisavalmentajiin. Niinpä, vaikkei sitten lähtisikään valmentaa, niin eihän se hukkaa muutenkin se on, kyllä niitäkin on sitten niissä käynyt, että jotka niinku omaksi ilokseenkin kyllä sitten vaan ihan haluaa siellä opiskella, niin kyllä ihan ehdottomasti suosittelen sitten. Ja onhan se ihan eri maailma sitten taas se kisavalmentaminen kuitenkin, että se ei ole, se on sitten eri taas sitten semmoinen terveysliikunta, niin kyllä on sitten taas ja vastuu vähän isompi, että kyllä pitää sitten olla niinku oikeasti sitä tietoa ja myös sitä verkostoa, mistä kysyä, ja juuri näin. Kaikkea ei tarvitse aina tietää itse. Niin. Kyllä, eikä voikaan. Niin, eikä voikaan, varsinkaan tämmöisellä ajatellaan joku ravitsemus ja liikunta, niin kyllä sitä tietoa on niin paljon, että ei voi kaikesta tietää kaikkea, tai jos niin ajattelee, niin sit voisi lopettaa. Kyllä, just jep näin. Että pitää aina niin kuin opiskella ja olla nöyrä sille. Juuri näin. Kyllä. Joo, okei. Okay. No mutta hei, mulla alkaa tosiaan olla nyt kaikki kysytty, mitä takki tyhjänä tässä kohtaa. Kyllä, samoin. Hyvä olla samalla linjalla. Niin oikein paljon kiitos, että pääsit vieraaksi. Ja nyt sitten jännityksellä odottelee, että onko se sitten 2023 kevät vai syksy, ja mihin sitä sitten seuraavaksi, missä sut näkee sit kilpailemassa. Joo. Nyt sitten tahkotaan kovaa lihasta. Ja näin teemme. Kiitos, että sain olla vieraana. Oli mukava rupatella ja nopeasti meni aika. Ja kiitos kaikille kuuntelijoille. Ja sitten vielä tietenkin se, että mistä sut sitten löytää, mistä sua voi seurata. Instagramista ihan Veera Kononen, YouTubesta Veera Könönen, podcasti on Suplassa Villit Velles Mimmit. Onks mä muualla? TikTokia ei kannata mennä katsoa, en ole siellä hirveän aktiivinen. Siinäpä niitä taisi olla. No niin, jes. Ja linkataan vielä tohon kuvauksiin mukaan. Ja tätä podcastia voisit seurata tuolla @fitnesskuplassa, ja sieltä löytyy Insta-tili, ja sinne voi sitten kommentoida ja keskustella, ja näin voi esittää ideoita aiheista tai vieraista, ja näin, ja ei muuta, ensi kertaan sitten taas. Kiitos vielä, Veera. Kiitos, moi moi! Yes, moikka!